No. Hän keulitaan jokerilla. Siis mun pyörällä. Tossa. Oi. Vähän keulitaan mun pyörällä vähän. Selväksi tuli jo. Me saadaan ehkä jossain vaiheessa maastopyörä käyttöön, sillä mä oon paljon parempi keuli. Niin, kun se on taas munkin, mut mulla on rareiksi, se on liian, toi ei osaa sillä keulin, niin, niin sit me kun mun yksi maastopyörä tulee, niin me keulitaan sillä vähän enemmän, kun toi osaa paremmin. Tossa, mikä sun nimi on? Mikä sun mun tuben nimi on Lexa 07 Pro. Ja toi on Allu. Allu 09. Boom. Sitten toi on 3. luokalla, mä oon 1. Mut mä silti kuvaan vähän YouTube-videoa. Siis tossa meni auto. Sieltä näette. Autot meni. Siinä on paras pro! Meni pätkö. Oi, se vetää settiä. Vähän yli. No niin, vedä nyt kunnon keulaa.